No niin, kiitoksia Markku ja tosi kiva olla täällä. Pyydettiin puhumaan raflaavasti, niin mä puhun. But yeah, anyway, so yeah, I'm Peter, I'm the Mighty Eagle at Rovio, and great to be here. And supposed to talk a little bit about like, okay, how to get money from like angels and VCs and some tips on that. Pocket Venturen kautta on alettu myydä pelejä ja viittomikielistä materiaalia. Ja sitä kautta, kun saadaan rahaa, olisi tarkoitus sitten saada näitä applikaatioita kehitettyä. Thank you.